Me ollaan oltu tällä tällä jo aika kauan. Kello oli 10 illalla, eikä Jaana vieläkään. Amadeus, missä me oikein ollaan? Mä en saa unta. Musta tuntuu, että siinä varsassa on jotain outoa. On pakko selvittää asiaa. Noin. Missäs mun tietokone on? Se, mitä näin seuraavaksi, sai henkeni salpautumaan. Moi Ella. Julia et ikinä arvaa. Mä löysin tietoa tosta varsasta. Ai siitä, joka on karannut tältä tallilta. Sehän on vain ihan tavallinen varsa. Annaspä, kun mä kerron pienen tarinan. Niminen varsa on tunnettu voimistaan. Eikä ole vieläkään tuolla se varsa on ajan lujempaa. Mutta vaikka kaikki metsästäjät ovat yrittäneet saada varsaa kiinni, varsalla oli yksi voima. Hän pystyi kadota tuon tuhkatuleen ihan tuosta päin. Mutta mikä sata sillä varsalla täällä tallilla olisi? Mennään kattoo valvontakamerat. Koskaan ei voi tietää. Tai mä ainakin menen. Sä voit tulla, jos sä haluat. Siis ne on ihan sotkettu nämä valvontakamerat. Mitä me nyt tehdään? En tiedä. Nyt ollaan järvellä, Amadeus. Mut mikä tuo valonsäde on? Minun täytyy tarkistaa asia. Amadeus, mennään. Tultiin, Amadeus. Mennään eteenpäin. Hop hop. Mutta eihän tuo voi olla. Ei tuo voi olla. Varsa. Mun pitää mennä katsomaan, minne se varsa meni.